aika! Sitten lähtee! Hei! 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 Eiks tää näytä aika perversiltä? No niin, vedetään! Hei! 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 3, 2, 1! Tän takia kannattaa käydä kouluja. No niin, ootteko valmiita? Hei! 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 3, 2, 1! Ja leijona koska tohon! Jarppiin kauan auttaa sinut. Konki on myös tyhmä, se yrittää sokeena etsiä omaa asustetta. Okei, Jarppi, näetkö jotain? Ei näy. Okei, no niin. Ei muuta kuin nyrkki yhteen, niin saadaan tää alulle. Vai mitä haluatte enää nyrkkeilyyn? Alright! Sit lähtee! 3, 2, 1, hakkaa! Istu sakka! Kiitos Jarppi! 5, 4, 6, 7! Amatööri! Mitäs jos näyttäisit, että kuinka se tehdään? Sori, meillä Jarpilla on vähän osmatarttuu suona. Mun mielestä pitäis osua nenän Jarppi, varten. istahdaan tähän alas, koska tästä tuntuu menevän heti. Nyt osuu! Se homma on yksinkertainen, kun me annetaan lupa, niin ottaa yksi kerrallaan yhden tiilen tosta ja lyö tiilellä rikki päähänsä. Ja se, joka on ekana rikkonut, on kaikki niin voittaa. No niin! Sitten aika aloittaa! Onko kilpailijat valmiita?